Heikki Huttunen, ensimmäinen liigamatsi takana. Minkälainen fiilis itselle jää? Ihan hyvä tietysti. Hyvä peli jääkiekkoa. Oltiin päästä päähän nopea peli ja vähän tietysti ei harmittaa toi, että ei saatu kaivettua jatkoa sitä ekstra pistettä, mutta kyllä olet tyytyväinen. Milloin kutsu kävi edustukseen? No siis eilen niin pääsin treeneihin, mutta tänä aamulla sitten sai varmistua, että pelaan. No oliko perhosia vatsassa? No vähän ehkä tuossa kun tuli jäälle, niin vähän oli perhosia kun näki yleisön, mutta ei sen enempää. Niin ja sitten kun peli lähti käyntiin, niin siellä lähti rullaamaan ja tuossa valmentaja Pekka Kangas alusta kehui ja se oli tietysti ihan aiheestakin, niin sulla oli ihan pelirohkeutta ja sillä tavalla, oliko semmoista peliä, mitä itse tykkäsit pelata? Joo, tietysti tykkään olla sille, että pystyy niin kuin luomaan tilanteita itse kiekon kanssa ja pysyy kiekossa, niin sitä mä yritin ja kai mä siinä ihan hyvin onnistuin. Ero nuorten liigaan? No varmaan kamppailukovuus, äijät on aika paljon isompia, varsinkin Jypillä oli pari isoa pakkia, mutta ei se sen suurempi ero. No niin, muuta kuin koppia. Uusia seikkailuja kohti. Jes, kiitti.